Can you answer phone when the food come? If it come. Semmosta. Vähän ruvennut toi haava tulehtumaan tosta leikkauskohdasta. Yrittänyt nyt mahdollisimman paljon pysyä sängyssä. Tänään on sen verran käynyt sängystä pois, että join aamukahvia ja poltin röökiä ja menin takas sänkyyn. Nyt sitten toinen nopea pyrähdys. Pitää ruuan kohta tulla ja pääsee syömään. Turvotus on aika hyvin madaltunut tässä. Eilisen ja tämän päivän aikana on ollut kuitenkin niin paljon nyt sängyssä. Mutta tosiaan toi haava on vähän tulehtunut, vaikka mä oon sitä putsannut suolaliuoksella pessy ja sitten alkoholilla putsannut. Putsannut ja sitten vie betadineen päälle. Ja haava sikäli ei ole auki, se ei kirvele yhtään, kun siihen laittaa mitä tahansa. Katsotaan nyt. Antibioottia 4 kertaa päivässä menee edelleen. Eli 8 tablettia. Sitten 1 naprokseeni. Tämä on 2 naprokseenia koko päivän aikana. Pikkusen tramalia luukipuu. Toivotaan, että se tästä. Sitten oli semmonen ihan positiivinen yllätys eilen. Mä vaan ajattelin, että mä laitan Lenovolle kyselyn tosta mun tietokoneesta, että pystyykö siihen saada ostettua erikseen uutta runkoa ja sit sitä Sarana palkkia. Sitten ne vaan halus saada tietää sen mun sarjanumeron siitä tietokoneesta. No mä laitoin niille sarjanumeroja. Ne sanoi, että ottaa tänne Taimaan päähän yhteys Taimaan Lenovoon. No niin mä sitten tein. Niin mä rekisteröin sen mun tietokoneen sinne Lenovon sivuille. Sitten sieltä huomasin, että mullahan on siinä joku ihme Lenovo, mikähän se oli, Lenovo Ultimate Service tai joku varantti, joku tämmönen. Ja se kattaa myös vahingot. Itse aiheutetut vahingot, se vakuutus. Eli se kuuluu näihin kalleimpiin Lenovoihin, se vakuutus. Ja sitten emänä avustuksella laitettiin Taimaan Lenovolle siitä tiedustelu. Ja sitten emäntä soitti sinne ja vähän aikaa niiden kanssa jutteli ja kertoi, että mikä siinä on vikana. Ja sitten sanoin, että okei, että heiltä tulee korjausmiehet kotia, kun saa ensin varastosta uudet kuoret ja osat siihen. Sitten piti ottaa valokuvia niistä vaurioista, mitä siinä tietokoneessa oli, ja ne piti lähettää sinne Lenovolle. Ja sitten ne soitti sieltä hetken päästä, että joo, heiltä tulee pari ukkoa korjaamaan mun tietokoneen. Ilmatteeksi. Ei huono. Kannattipa taas asiaa vähän tutkia. Eihän ne tuolla jipillä mitään sanonut, että siinä on jotain Ultimate-palveluja. Joo, nyt pitää mennä istumaan. Rupee särkeä jalkaa. Ai voi. Niin, ne varmaan tulee tuossa huomenna perjantaina tai sitten lauantaina. Ei tiedä tarkkaan vielä, mutta ne varmaan soittelee. Toivottavasti ne ei soita tuosta ovelta, vaikka mihinkäpä täältä nyt lähtisi. Positiivinen asia kyllä, saa tietokoneen kuntoon.
eikä maksa mitään. Joo. Mutta ei siinä. Mä painelen takaisin sänkyyn ja syön evääni siellä. Ruoka tuli. Mä otan videon siitä tietokoneen korjausprosessista sitten erikseen. Ja, sitten varmaan ensi viikolla on toi Bangkokin reissu, työlupajuttua, niin katsotaan mitä tuleman pitää. Tässä tämmönen pieni päivitys jalan ja tietokoneen osalta. Mitä nyt, no kylkiluu olkaa tää, mikä tää nyt on, solisluu, olkaluu tää juttu, niin se on vähän parempi, mutta sille ei pysty kyllä tekemään mitään hirveän isoja liikkeitä. Muuten tulee kipeätä. Mut pikkuhiljaa käytän enemmän ja enemmän kättä. Eiköhän siitä. Niin. Mut ei mitään, hei. Jos et ole tilannut vielä kanavaa, niin tilaa kanava. Ja, kiitos kaikille videoiden katsojille. Ja pistäkäänhän peukkuu videolle. Helpottaa aina ja parantaa videon näkyvyyttä. Niin. Ja kiitos kanavan tilaajille ja kaikille jäsenille ja tukijoukoille. Palataan asiaan. Se on moro. Come with me now. Come with me now.